No niin, se on iltapäivää. No niin, se sammui justiin, kello on yli 12. Se on aamupäivää. Kaikille vaan aamupäivää vaan. Ja, mä saan kahvit ja kattokaa tonne ulos. Kattokaa tonne ulos. Morjesta pöytään. Onko ulkoilijan sää? Mä laulan teille kohta tänne, että onko tämä ulkoilijan sää? Onko tämä ulkoilijan sää? Kattokaa nyt, kun minkälaista hiutaletta tulee. Isoa hiutaletta. Hetkistä, kun mä kipasin kaupassa, niin tuli vettä. Ja tällaista, niin kylläpäs on paiskattu säällä taas tänään. Voi morjesta pöytää. Onko on, taitaa olla 5/5 jonkun mielestä. On 5/5 ulkoilusää. Ja kaikki juoksee hippulat vinkuen ulkoilee ja luistelee ja niin kun harrastaa ulkoliikuntaa tässä säässä. Yhtään ei ole semmoinen olo, että ottais pannuun tämä ulkoilusää. Kun se tulee, niin tämmöstä. Mutta ei siitä sen enempää, siitä ulkoilusäästä sen enempää, että sää on mitä mainioin, ei muuta kuin ulkoileen. Ei ainakaan meikäläinen on menossa. En mene ulkoileen. Sitten voisin tommoseen, tällaiseen säähän mennä ulkoileen, jos joku vähän maksaisikin tästä. Ilmatteeksi mä en ulkoile tällaisessa säässä. En ilmatteeksi ulkoile, että tämmöstä. Ei kukaan lähde ilmatteeksi ulkoilemaan, jos ei se halu. Ihmiset ei halua, niin ei siitä sen enempää. En rupea siitä lässyttämään sen enempää. Tämmönen tapaus. Kyllä on sää taas paiskattu. Voin sanoa vielä kerran huhhuh ja vielä kerran huhhuh. Jep, nyt mä oon löytänyt tähän mulle tabletille. Mä näytän tänkin, tää tulee sitten pelipuolelle paremmin, tässä on vaan pieni katsaus nopeesti. Tossa tommonen peli kuin Vikings. Vikings. Tämmöstä peliä mä pelaan. Tällaista peliä meikäläinen pelailee. Vikings War of the Glass. Niin, sellaista peliä meikäläinen sitten pelailee tässä. Tabletilla. Siitä se nyt käynnistyy se peli sitten. Noin. Joku error tähän tuli justiin. Contact support tai restartti. Error. Joku error tähän nyt tuli. Mä otan restarttia. Restarttia vaan, kun se meni erroriin. En tiedä mikä paska siihen tuli, mutta restart. Kato taas nyt sitten, kun mä pääsen taas pelailemaan, niin tätä olen tässä pelaillut, tätä Vikings. Nopeasti vaan katsottuna, tämmönen peli tää on, tää Vikings. Siinä on kaikki noin meikäläisen systeemit siinä. Tosta mä pääsen tännekin. Kun se nyt menee vaan noin. Tossa meikäläinen on siellä. Ei saatu 2/2, kun joku on ryöpännyt ton meikäläisen nimimerkin, ton 2/2. Kun se on meikäläisen, eikä kenenkään muu. Mutta se oli käytetty, niillä 2/2 nimimerkki oli käytetty, oli tähän peliin jo käytössä, että mä en saanut sitä otettua, kun joku jonne on sen ottanut käyttöön jo meikäläisen nimimerkki, että mä en saa sitä käyttöön. Se ei ole kenenkään muun kuin meikäläisen, mutta sitä vaan moni tuppaa tämmöisissä peleissä käyttää meikäläisen nimimerkkiä. Niin mä en saanut kuin 3/2 pistettyä sitten tohon noin. Mutta sitten mennään takaisin ja tossa on meikäläisen ukko, mitä meikäläinen pelaa tollasella ukolla tuolla. Onneksi mä tonne nyt sain ton oman nimimerkkini pistettyä. Toi on meikäläisen ukko, millä mä pelaan. Tässä on pari koiraa tossa ja tämmönen tapaus. Ei tässä muuta, niin en mä tätä peliä sen enempää näytä, että menkää tutustuun peliin. Käykää tutustuun peliin ja meikäläinen pelailee tällaista peliä nyt tabletilla. On ihan loistava, tykkään kyllä pelistä, ihan loistava peli pelata tällaisella isolla tabletilla, niin ei muuta kuin käykää tutustua ja testailemassa. Ja en rupea pelaamaan sitä millään pienellä kännykän ruudulla, kun tabletilla se on paljon mukavampaa pelailla. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin onpahan taas paiskattu säällä, että sää piti olla kohdallaan, eikä pitänyt tulla tällaista säätä, että ensiksi sataa vettä, tihuttaa vettä, ja sitten rupeaa tulemaan lumiräntää. Kyllä on paiskattu säällä, ettei voi muuta sanoa kuin huhhuh ja vielä kerran huhhuh. Kyllä se siitä. Ei muuta kuin pelaillaan sitten ja
pelikonsolit ja pelikonsolit ja CS-kout laulamaan siihen tahtiin, ettei mitään rajaa. Ei muuta kuin ES-t virtaamaan ja CS-t pyöriin ja pelikonsolit laulamaan hoosiannaa siihen tahtiin, että ei mitään. Kun on tällainen sää, että ulos ei viitti mennä kirveelläkään kasteleen itteensä. Pari tuntia kun sä luistelet tai pari tuntia kun sä teet lenkkiä tossa, niin sä oot niin märkä, että olla ja voi, sä oot niin uitettu koira kuin olla ja osaa, että siinä kyllä ei ainakaan hermoja lepuuta siinä, vaan hermot kiristyy siinä. Siinä tahdissa kiristyy hermot, ne ei lepää yhtään. Kun tietää, että sä oot ulkona tieten tahtoen ja sä et saa sitä ulkoilusta yhtään mitään. Kun ei kukaan maksa sulle siitä mitään, niin sä menet pulkoileen sinne ja kasteleen itses ihan turhaan. Kun sä voit olla sisälläkin ja touhuttaa sisällä niitä juttuja. Ja sit kun on sellainen ilma, ei sada, on hyvä ilma, niin sä voit mennä ottaa valokuvia ja sitten sä voit liikkua. Ja sit sulla hermot lepää ja on taas 5/5 toi, niin kuin toi systeemi. Että ei tarvi taas hermoilla sitä, että kuinka siellä on märkää. Ja kastu tossa, kun mä kurjin tossa, kävin kulkemassa, niin oli kyllä niin saakutin vesilammikkoa, että piti hyppiä yli vesilammako. Hitto, kun mä hypin yli vesilammikon, jos on hypin yli vesilammikon, sit jos siellä on vesilammikon toisessa siellä edessä on liukasta, niin mähän hyppäämällä kaadun. Heti kun mä hyppään yli siitä, niin mä oon saman tien jalat alta ja mä oon pärställäni siinä maassa ja keräilen sitä, kun ai että kun ottaa kylkeen, kun mä heti pärställäni siinä lammikossa. Niin piti niin varmasti mennä sen lammikon yli siitä, ettei vaan kastu, ettei vaan kengä tuppo mene siihen lammikkoon. Kun vesi virraa siihen malle, että lähtee. Tämmönen sää tällä kertaa ja ei sillä voi mitään. Meikäläinen juo kahvia ja nautiskelen tästä päivästä. Ei muuta kuin tsemppiä ulkoilemiselle. Näihin kuviin ja näihin lumisateisiin tunnelmiin. Mitä mieltä olet säästä? Onko 5/5 vai 0/5? Tykkäätkö sinä ulkoilla räntäsateessa? Ja olet märkä kuin uitettu koira. Kumpi on parempi vaihtoehto? Olla sisällä, kastumatta, ulkona kastut, niin kumman sä teet? Valitsetko tämän sään vai valitsetko sisälläolon sään? Kumman sä valitset näihin kuviin ja tunnelmiin?